Särjettyneenä altistuneena usein itkemään. Kuinka monet perheet täällä usein hajoaa sitten vanhempi viinaan kajoaa. Kuinka monet iskät äitit joutuu jättämään pienet tytön tai pojan toisen syliin itkemään. Kuinka monet apua ei virastoista saa, synkkyys saapuu. Ihminen kajoaa alla pohjan tähden, elää toinen toista nähden. Ennen kuin matkamme päättyy, alla pohjan tähden minä tulen, minä lähden. Ihmiskohtalo nähden tähden vuosikymmen. Kuinka monia koulussa kiusataan. Mistä se johtuu? Saiko kiusaaja iskun äidin kohtuun? Jostain se johtuu, kun lapsi kiusaa täällä toista lasta.